hallitsevien typerysten vastustaminen ilmentää elämänmyönteistä viisautta. Kielteinen suhtautuminen julkisiin järjettömyyksiin ylläpitää elämää. Se on kansalaishyve. Hallitus aikoo supistaa vanhustenhuollon määrärahoja. Se korvaa vanhuspalvelut vanhusten vertaistuella. Osattoman elämästä puuttuu yhä hyvä elämä ja hymyilevä kuolema. Kuinka jokainen voi syntyä vapaana ja kuolla tasa-arvoisena? Enemmistölle meistä ei ole suotu valtaa päättää omasta elämästään, omasta ympäristöstään. Vauraus on syrjäyttänyt vallankäytöstä viisauden. Ihmisarvo on hintalappu. Alennusmyynti jatkuu.